sitten hypätään pienempään lentokoneeseen, siihen tuli notteriin ja sitten lennetään sille vuorelle ja sanotaan pilotille, että he pyöri pari kertaa sen vuoren ympäri, että voidaan katsoa, miltä näyttää. Ja sitten laskeudutaan, toivottavasti menee, lasku menee hyvin siihen. Ja sen jälkeen se lähtee, me jäädään kiipeä, sitten tulee hakea pois. Minkälaista se kiviaine siinä kalliossa on, kuinka haurasta se on, ja sitähän ei vielä tiedetä tällä hetkellä. Aloin, mun pitää vähän kaivaa sitä halkeamaa esille, koska on tullut sen verran lunta sinne. Pystyy lumella niin kuin tässä homma. Ja tuossa on Pekka varmistamassa. No niin, näkyy jätetään ylöspäin. Tässä pyryttää aika paljon. Kaikki paikat rupes vaan jäätyä.